15. syyskuuta. Seymour.fi. Niin, nyt se tulee. Yes, tätä on odotettu! Uusi Putous All Stars kokoaa menneiden kausien konkarit yhteen. Live-lähetyksissä suosikkinäyttelijät tuovat sketsihaamoklassikkonsa jälleen lavalle. Sellai kai vierron maahan. Alvi mitä maksaa aina. Suosikkiosioita unohtamatta. Uskoa? Kuule, soitahan numero elefantin. Todella. Ainutkertainen Putous All Stars. Lauantaisin 7:30. 19. syyskuuta alkaen Maikkarilla ja MTV-palvelussa. Ne nuoret.